Mitä kenkiä tarvitset, kun sä reenaat erilaisia juoksutapahtumia? Kaikki lähtee aina sun tavoitteesta, harjoitusrytmistä ja sun jalan tilanteesta. Jos sulla on tavoitteena juosta vaikka naisten 10, niin tämmönen 880 New Balancelta on just siihen hyvä kenki. Jos sulla on tavoitteita ajan kanssa, niin silloin valmistautuminen kenkienkin kanssa on vähän erilaista. Siispä kaiken pohjalle sulla kannattaisi olla jonkun osaavan ihmisen tekemä harjoitusohjelma. Erilaiset lenkit toteutetaan erilaisilla kengillä. Mut miksi? Kevyemmällä kengällä on vaan niin paljon kivempaa juosta kaikki vedot, intervallit ja nopeat lenkit. Saat erilaista kuormaa keholle ja kenkiä vaihtelemalla palaudut nopeammin. Kun juokset enemmän, sulla olisi hyvä olla vähintään 2 erilaiset kengät. Yhdet kengät tulisi pidemmille, tasavauhtisille tai palauttaville lenkille, niin kuin vaikka tämä New Balance 108. Toiset kengät sä tarvit vauhdikkaisiin treeneihin ja kenties sinne kisatilanteeseen tai sun juoksutapahtumaan. Esimerkiksi tämä New Balance Rebelli, tää laittaa sun askeleeseen ihan uutta vauhtia. Sitten kun sun motivaatio on kasvanut vielä entisestään kisoihin tai tapahtumaan mennessä, niin sä voit hankkia vielä hiilikuitukengät. Esimerkiksi nämä New Balance Supercomp Elite, näillähän pääsee siis tosi. Kommentoi alle, kuinka monta kenkäparia sulla on käytössä?